Siis ihailkaapas vaan, miten kirkasta vettä täältä Ilomantsin metsistä oikein löytyykään. Vau! Ja oottakaas, kun päästään veden alle. Näkyvyyttä on kuin uima-altaassa. Tällaista olisi siis tarjolla tulevana Swimran kesänä. Eikä nää tähän yhteen järveen lopu. Koko leirin aikana päästään pulahtamaan peräti 14 tällaisessa helmessä, kun me kuljetaan läpi 4 erilaista Swimran reittiä. Leirin toinen helmi on sitten nämä kangasmaastot, mitkä näitä kirkkaita lampia ja järviä ympäröi. Helppoja polkuja riittää taivallettavaksi keskellä itäsuomalaista erämaata. Myös vaihdot on mutkatonta toteuttaa hiekkapohjaisilla rannoilla. Kolmas helmi on majoituspaikkamme Möhkö, Suomen ja samalla EUn itäisin kylä, täynnä monenlaista kulttuuria ja historiaa. Neljäntenä helmenä leirin kruunaa Parppeinpirtin karjalainen perinneateria, jonka lounaspöytä on siis aivan loistava. Ja tietenkin 5. helmen muodostavat leiriläiset, jotka tekevät tästä reissusta ikimuistoisen. Pokostan helmet, kesän kirkkaasti upein Swimran elämys. Eli ei muuta kuin tänne ensi kesäkuussa nauttimaan. Tervetuloa!